video for all you. Okay. Se ei kaikki ollut tosi tiukka. Joo, oli se aika. Vittu vähän säikäsin, en pitänyt mulla hyppää, suoraan se aika pitää alas. Eikö mä ollut sinne meidän ekosmatsu, että ylisää tappi hyppää sitten? Joo. Siis mä olisin varmaan voittanut se, jos mä olisin tehnyt ylöspäin sen ylöspäin. Tai tehnyt saini ensin siellä ja olisin varmaan kaksikin saini ja sitten mä tajunnut. Meikä lämmin kummassakin, mä olisin siellä yritin vähän löytää kiinni. 4-3 johdetta, jos pitää saada kiinni. Minun on oikein. Tuo meluolla. Tekin jaksi. Sä olet kuulla. Ei. Kenet sä kyllä voit? Kuka? Kuka? Kuka voitti? Maksa nyt se tiukka. Meni mulle nää yks tokia 30%. No, voi on.
No niin nyt. Mindscape tässä on peli. Älä pistä taskua. Tänne tän muhoksi kenttää. Joo. Joo, koska se poti taas. Valella tämmönen seikki suoraksi. Onko se joku Spotify-lista siinä vai? Spotify-lista. No, sit se on sama vaikka. Tää voittaa settingsä slow-kuva nyt. Vähän niinku... Vähän tuen arkaa ollut tässä. Nostan meidän Martina vielä. Mitä? Mä oon sulla auttaa jo vielä kohdalla. Näin kohdalla. Mä olen paksuisen ja ne on joka matta sitten tässä. Paljon peli. Oletko se bombo? Ei. Tää helkkari, ei sitä. Se on viimeinen. Tässä on ne samat kentät, mitkä oli niin viisissä. Nyt tulee kova levy. Nyt ainakin toistuu. Hmm? Että on kova levy, tulee musaa, niin nyt on ainakaan ehkä pätki. Tee vaan niin hyvä. Miten tää ärsyttää ihan helkkarista se pätki. Miten sit on niinku loppuun tai kesti matsi? Ja oliko se laatta vai? Teidän! Kyllä! Joutuu! Viimeinen matsi. Vähän kummaa. Hoppo! Kaikki kunnia!
No sillä on askelkelissä, käveli vaan kohti Jappi ja pamautti sitten kannaan. Meikä puolustaa. Yö sitten, välitön puolustaa. Vie! Olen oli siihen. Hoho, on tavallista hokon elämää. Mä hoitin tossa. Oletko sä hopo? Ei, mä hopo sä! Hopo oli morvaa! Thank you.
Too good, too good.